Älä nukkää. Ja saa. Hiljaa minä tein ruokaa kultaseni. Jää. Ai. Moi. Se tippui. Kakkakikkasi. Pataan. Ja Nyt otetaan me pata. mennään tuumailemaan. Ja pata laitetaan tuohon. Ai. Sitten odotetaan kunnes saadaan kasvispoto. Ja minä olen mies. Lapset, herätkää! Kulta, miksi sinä olet täällä huoneessa ilman valoja? Miksi älä kerro kaikkea? Tietty mä kerron enää. Au. Hei, olisiko isällä kaljaa antaa? En tiedä senkaan. Okei, mä tuun. Ojoi! Au. Ei, sinä tiputit porkkanan. Hitsi kakava. Kakava. Joten sinä tiputit myös maustepullon. Onko siinä oreganoa? En tiedä. Senkin kakava. Mene pihalle, sinä julmettu mummo kaksu. Onko tirsa kuule? Se on tuolla. Turpa kiinni. Au. Älä välitä. Me ollaan köyhiä, isällä on pienet paineet. Koska se hakkas mut, pahoinpiteli mua. Tätä on kiva seurata. Kiitti vaan. Ole hyvä. Senkin ämmä. Oli paha. Mä vasta 6. Oli tosi paha. Aika hieno. Piupa. Minä menen huoneeseeni. Menen häpeämään minun omaan lankakihälaatikkoon. Au. Minä tipuin. Minä olen ihan kakas. Noin, mennään tänne, eikä tule asia. Ai. Älä tiputtele niitä nukkees, perhana. En mä tiputtanut sitä. Ole hiljaa! Okei. Älä itse. Kasvispoto! Tulkaa sisään. Ei kun syömään. Oi, hienosti. Pelkäänyt väljän tänne. Voisi vaikka toista tätä kautta käydä. Au. Mä häpeän minun lankkiren kanssa. Haa! Kurmee pata. Hellu hei, sanoo pappi tai munkki, jonka minä söin. Minä söin munkin tänään. Ei saa syödä ihmisiä. Oletko kannibaali? Syömään kasvispataa. Jee, mä haluun porkkanan. Au. Kultaa! Älä nyt! Telkis oven. Oma vikas. En mä telkännyt sitä. Sinä päin. Au! Ai! Jee, mummo! Saat tuon. Ole hyvä. Minun huolta! Minun koti! Au. Siivotkaa mun jäljet. Siivoo mun jäljet. Ja käy pyyhkimässä. Mä menen mun huoneeseen. Hyvää yötä. Nyt on aamu. Senkin sekapoutsi. Mä en tykkää oikein. Miksi mä joudun siivoo mun faijan jäljet? Voi mummeli. Se heitti kasvispadankin. Mikä ihme äijä sekin on? Au. Moi! Ai moi, kiva kun sä tulit. Ovi on tuolla päin. Ihan sama. Miksi toi yksi hyypiö tuli hakemaan mun siskoa niinku seinän läpi? Tai sitten tuli ikkunasta. Hei!
Miksi joku idiootti niinku keittää vesimelonia? Anteeksi, minulla oli nälkä. Tein pientä välipalaa. Au. Joo, hei. Pihalla. Ai moi! Hei! Kulta! Menitte. Ei täällä ole mitään kivaa. Onko ikkuna vielä auki? Ei, se ei oo auki. Pestikää sisään. Tule pestämään sisään, lapseni! Ai niin, ovi on auki. Moi faija. Miksi sä hitossa tavannut ovea? Oho. Venua jalkani meni kasvymikseen. Oh no. Mitä? Ai. Miten kaikki menee meidän talon taakse ilman seinää? Ei kun seinästä. Ai. Joo. Ei, mitä veetä sä täällä teet? Haivi. Ai. Kukaan hitsi mua heittelee alas rappusista. Ei kukaan sä heittelet ittees. Sinne ylös vaan. Joo, ja siis se on niin... Hei, lapsukaiset! Lähde vetää nyt! Mitäs sinä täällä teet? Oh no. Älä pyllistä kameraa miehelle. Anteeksi. Ai kuvataaks tää? Mennään leikkimään Pelsin kanssa yläkertaan. Minä menen syömään. Faija, siivon jälkeen. Au. Miksi? En osaa siivota vielä. Miksi tämä maailma on niin hitsijuu? En osaa siivota. Silti olen mies tai nainen. Jos en osaa siivota, olen mies. Ei kun nainen nimeltä Pia. Tää on niin... Moi. Se on tästä. Minä menen nukkumaan sohvalle, koska minulla ei ole pettiä muuta kuin lankakesällaatikko. Älä harrasta mitään sen lampun kanssa. Minä nukun nyt. Se hyökkää kimppuun. Moi. Miten hitsissä ne aina menee tonne? Mä osaan kiivetä sitä. Ovi kiinni. Ovi kiinni! Au! Ovi kiinni! Ovi kiinni! Ai mun pää! Sori, sillä ei oo tilaa täällä. Ovi kiinni. Äiti mun nukkee! Oota hetki! Teidän nukkes. Ja pysy kauan minun vauvasen kanssa. Hei, täällä pitää olla valot. Noin. Kuka se häätää? Oi. Hyvä pienasi. Moi! Me tultiin! Mä nukun tonne huoneeseen. Ai hei lapsukaiset! Olikas minä sammutan valot? Me toivotaan sittenkin lähteä. Ettei lähde minnekään. Hei, sinun kaverisi pitäisi nyt lähteä. Hänellä on kotiin tuloaika. Kuuliko se? Ei me kuultu mitään. Tule kotiin! Ja sinä viet sinun ystäväsi pois. Hevon hittoa. Tai sitten ei mitään. Ei. Kyllä. Ei. Kyllä. Ei. Kyllä. Sitten mä menen sinne yöksi. Kyllä. En jaksa vahtia mitään vauvasta, koska tapoin. Tein vaimollenne itseriin. Haha, en osaa enää edes tiedä mikä itseri on.
Koska minä en käynyt koulua. No näin sitäkin tänne. Mitä ne tekee tuolla? Usut! Kultaseni. Ai niin, olet lapseni, etkä vaimoni. Moikka. Meidän tästä aina lähtee. Pihalle. Näkemiin! Au! Mun pää jäi väliin! Päästäkää sisään takaisin! Aha, sitten takaisin! Koska kävisit koulun! Avatkaa ovi! Sanokaa vaan ovi mulle! Au! Au, bansai! Siinä Joo, ovi siis on. se on ihan... Kiitti poika! Kiitti kun avasit oven mulle. Mä teen nyt ruokaa. Oikeastaan mä meen nukkumaan. Hävy, me tekee sen ruokaa. Hei! Hyvältä. Okei. Ei sun tarvitse välittää siitä. Mä voin tehdä sulle. Kiitti! Äiti! Tynkää! Nyt! Mä voin auttaa. Siinä vaan. Kiitti! Hihi, mä heitin faijan sen omasta talosta pihalle. Hihi. Tosi realistista. Eiks vaan? Ja taas disco. Hot. No niin. Oi, siinä on paahtoleipää. Oho. Sai paahtoleipää kuitenkin. Tässä on paahtoleipää. Kuka haluaa paahtoleipää? Kuka haluaa? Oho. Oh, minä astuin. Kuka haluaa paahtoleipää, jonka päälle minä astuin pehvallani? Siis istuin. Ole hyvä, paahtoleipää sulle. Mitä, eikö paahtoleipä kelpaa? Ei sitten, mä teen tummaa paahtoleipää. Voisiko tehdä jalopeenoa? Annetaan se itselle. Tossa. Hei, jaa, minä löysin. Mennään tos nauraa niille kauan. Hei, kato minä sen paahtoleivän. Outo sivumaku. Ihas. Minä pyllistin kamerani. Kuinka saat? Hei lapset, nyt sisälle. Oletko sinä lapseni? Ai niin, et. Häivä. Hei, kuulepas nytten! Kuule sinä! Nyt me tulemme sisälle ja et voi estää. Ai niin, unohdin miten ovi avataan. Tolleen, just noin. Nyt sisälle! Ai! Sinä saat olla tämän talon emäntä. Mennäänkö naimisiin? Ei. Hyvä, sinä menet. Yläkertaan leikkimään sinun siskusi kanssa. Ei kun onko se sun lehti? Okei, haluatko sä leikkiä jotain? Eikö mä tässä mietiskelen? Ai! Joo, okei, moikka. Kuinka paljon on 0 plus 1? Au. Nyt nämä ihmeen kalkkunat uuniin. Woohoo! No niin, viedäs ne tonne. Mä olisin yskän puoliksi sen pahtelemaan. Tai se on... Ai kiitos, minä etsin sitä. Ole hyvä. Minäkin tulen, odota minua. Sitten kalkkunat uuniin. Hihihi. 3, ei kun 1, 2, 3. En saa laskea. Kalkkunat uuniin. Jo hiihoi. Ja kossua tulloo. Sitten ovi kiinni. Menihän se ja tiputin kaikki ruoan tuon taakse. Ei kun täällä. Nyt on kaikki sivuttu. Sitten vaihdetaan puoli tuntia, että minä saan minun kalkkunani. En edes tiedä miten ruokaa saa. Miten menee? Ihan hyvin, mä tässä menen alakertaan. Otas mäkin tuon! No se oli hieno. Au. No mä voin rouduttaa sen takaisin. Tää painaa niin kuin ihan 3 häsykää.
Ei kun niin mä oon härkä. Ei kun läski. Homer Simpsonia! Mä sain rappusen kuntoon, poika. Kiva. Mä menen nyt syömään mun kalkkunaa. Kuka haluu kalkkunaa? Enemmän toi. Pyllistelen taas kameraa. Haluan kalkkunaa, koska minua kalkuttaa. Onpas mulla hyvä laulu. Voisin mennä kitschingiin. Ai niin, en mä oo lapsi. Mitä mä tein? Eihän mä sain sen näinkin ulos sieltä. Minä. Tuo tunne. Ja kalkkunat minulle. Jee, kalkkunaa. Nyt kuka haluaa kalkkunaa? Ei se oo hyvää! Se maistuu ihan kakalle. Ai niin. Joo, olikin kakkaa. Au. Hei, kultaa! Heitetä sut alas. Äkittuun. Ai niin. Mennäs ovelle. Tulkaa joku avaamaan minulle ovi! Avatkaa ovi minulle! Avatkaa! Ai se on auki. Sisään vaan. Ohoja! Mites kalkkuna sujuu? Kalkkuna! Aika hyvä. Hei, kuulkaa sitä ääntä. Sitten hiljaa. Tää meni pöydän alle. Okei, mä siivoan. Sinne vaan. Mä siivosin, äiti. Ai niin, mulla ei oo äiti. Koska mä tein sille itsasi. Miten menee? Ihan hyvin. Ja haluaisitko olla mun tyttis? En. Mä haluaisin olla kyllä enemmän kuin No, mutta kun mä en halua. Kiitos. Haluan olla enemmän kuin ystäviä. Mä en. Ei syttö. Saaks mä olla sun tyttis? Mä oon sun siiska. Saaks mä olla sun tyttis? Äijä! Saaks mä olla sun tyttis? Voitko poistua? Pyydä isää. Mitä? Voinko mä olla sun tyttis? Sä oot mies! Ai niin. Voinko mä olla sun tyttis? Ai niin. Onko se poika muuten? Ei. On. Kyllä mä oon. Kiitti. Kulta! Katsotaan peräkipeän katolle. Nosta minua. Jee! En minäkään. Minä tipun katolta. Minulla on savupippu, jossa on reikä. Hyvin yllättävää, että savupipussa on reikä. Au. Missä mä olen? Ai niin, mä oon kotona. Au. Nyt mun täytyy taas siivota. Hei. Täällä tää mun kalkkuna olikin. Ai niin, se oli kakka. Siivotaan. Se on kakka. Mä tiskaan. Mitä sä niinku teit? Me katsottiin Ole hyvä. Maistuuko? Aahtoleipää. Ai niin, minun piti tiskata. Minun piti tiskata. Tämä on liian pieni lavuaasi ja olemme köyhiä. Emme voi hommata lavuaasia. No niin. Mitä minä oikein teen tälle? No niin, lautaset on puhuttu. Hei, tule pois sieltä. Hei! Kiitos. Ne lautaset taisi mennä pitkin. Voi. Ei voi mitään, rikotaan lisää. Hei, lopeta! Sä et mua määrää kuule. Oho, aika hieno heitto. Joo, todella. Siis niin. Aika kakkaista. Mä menen kattoon pihalle. Siellä näkyy kakka! Miten sinulla meni? Mä näen äkkiä Meidän taidaan näitä postaista sitten.
Täällä kertaa. Apua. Mulla on niin fiksu perhe. Hei! Minä haluan huomiota. Minä jäin tämän alle. Auttakaa minua! Hehehe. Poskana. Maailman synti. Tai siis Jumala. Tulkaa siis sisään. Ai niin, se et oo. Hei! Joten sä voit tehdä hyvin. Hei pyö! Hei kuule, mä lähden... Sä nukut siellä ja me tehdään jotain kivaa. Ei! Kun nyt mä lähden vetää. Hei, et voi lähteä. Olen apina. Sinä et mene minnekään. Nyt me siivotaan koko talo. Eli siis näin. Sammutetaan valot, ei kun... Niin joo. Ei kun kukaan sellaista. Isänkaan aikaan! Hei, minähän tein vain tätä kasvispataa. Kenelle maistuis? Ei tällä kertaa, mulle ei maistu! Mulle maistuu. Okei, mä sylin siis. Ole hyvä. Kiitos isä. Ja PS! Siivotkaa tää huomiseen mennessä. Muuten mä en tuu enää koskaan. Mä en siivuta. Tää on meidän koti. 1 päivän päästä illalla. No niin, minä. Mä menen kattoo sinne, että onko se pääsi. No. Miten menee? Ihan hyvin. Eikö sä halukkaan olla enempää? Ei. Mä menen ylös. Ihan okei. Sisko! Moi. Valot päälle tietty. Ja sitten meni alas. Täällä on ruoka valmiina. Joo, okei. Poskana, kaiken Jumala. Poskana, kaiken jäädä. Niin? Saaks mun besu jäädä tänne? Ai kuka sesu? Besu. Kuka sesu? Besu! Besu, jaa. Onko se pessyt sun puikit? Joo, on. Ai, no se vähän voi sitten jäädä vaikka saman tien. Okei. Voi hitto tää kameramies, se oli ihan juoppo. Kameramies on ihan juoppo. No niin, kato nyt, taas se sammu. No niin, pysys nyt paikallas. Kameramies. Kameramies, hitto sun kanssa. Mä annan potkut sulle. Tajuuksä nyt? Kiitos. Kiitos. Okei, kameramies, älä! Kameramies kupsahti taas. Joo. Okei, se on pesu, se ei voi jäädä. Ei täällä oo petäjä. Mä oon köyhiä edelleen. Au. Siis niinku... Tää ei joutu pyörätuoliin. Niin jouduinkin, koska isä mursi mun jalan. Se voi Au. nukkuu... Missä sä voit nukkua? Sä voit Au! nukkua sohvalla. Okei. Kameramies taas kupsahti. Noniin, kameramies. Se nukkuu meidän sohvalla. Okei, moikka. Pysy alas. Noniin. Mennään nyt ulos. Hyvää päivää jatkaa. Mennään vielä tämän äijän. Sairaala. Ohoja. Kylläpäs se oli mainostava. Sitten mä jätän tähän näin. Mä menen tonne sisälle. Okei, faja. Satuks. Ei muuten, mutta mä vaan kuolin. Mitä sä pystyt puhumaan? No mä kuolin. Mäkin kuolin. Huomioikaa mua. Miten sä voit sitten puhua? Mä puhun leikistä. Onko sellaista? No, kameramies kupsahti taas. Oikeesti, mä en jaksa tätä, että kameramies kopsahtaa niinku niinku Mä oon hyvä kuski, vai mitä? Joti samaa mieltä. sä tapoit mut! Niin äijät! Sekamolsi. Kuka haluu veivata peppuansa täällä, kun me ollaan nyt haamuja?
Hei, mulla on nälkä. Hei, mä menen läpi. Hitsi. Näytettiin haaveilta. Todellakin. Oho. Mä nyt leikin, että mä oon ihan Tämä mies kupsahti taas.